No niin, morjesta Borissa, katsotaan tää video. Rupesin tällä yhdellä tällä aikaisemmalla videokameralla, niin tällä aikaisemmalla Panasonic, pikku Panasonicilla, niin tää on niin pieni tää Panasonic, millä mä tän videon nyt luikautan tulemaan. Käydään, katsotaan nopeasti tästä, mitä meillä grillissä tuoksuu. Ui. Siinä on sieniä. Noita vihreitä oliveja, valkosipulipynsiä, maustettua hallonjuustoa ja makkarat tulee. Se on kaksi makkaraa ja tämmöiset sapuskat tällä kertaa päästään kohta syömään. Pääsee kohta syömään. Semmoista grillailuja tällä kertaa harrastetaan täällä. Vähän tällaista grillaamista harrastetaan. Näin se menee. Joo, makkarat meillä on tällä hetkellä. Niin kuin tämän päivän grillausmakkarat meillä on Tapolan kultamitalilaatua. Savusetar. Kultamitalilaatua. Ja kohta mä keitän kahvit kyytipojaksi. Täytyy keittää nyt. Nyt pitää laittaa kahvit tulemaan kyytipojaksi tästä. Tulemaan kahvia, kyytipojaksi kahvia. Tää aamukahvi on nyt jo kylmää. Se on huonosti. Sitä ei juo Erkkikään aamukahvia. Aamukahvia ei juo erikään, eikä sitä ollutkaan kuin tämmönen luikaus tuolla. Eikä sitä aamukahvia ollut kuin luikaus täällä pumputtaessa. Luikaus vain oli. Se on kahviaika sitten, kohta keitään kahvit ja kohta mä pääsen syömään. Niitä juustoja laitetaan vaan 5 minuuttia grillissä. Juustoja 5 minuuttia grillissä vain. Grillijuustoja 5 minuuttia grillissä. 5 minuuttia. Ja se piippas, mä annan hetken olla, se piippas jo, että 3 minuuttia on mennyt. Mä käänsin ne, annoin olla kolme minuuttia. On 6 minuuttia ollut grillissä. Mä laitan nyt ton kahvit tulille, mä saan kahvia kohta. Kahvia saa kohta. Ennen sitä mun pitää laittaa tämmöset. Mä en voi laittaa muuten, jos en mä laita tämmöstä, niin jos en mä laita tällaista, niin mä voin laittaa muuten noita pioskapusseja. Tämmöset täytyy eka laittaa. Sit laittaa biojätepussi. Näin se menee. Sit laittaa biojätepussi, kun on laittanut tällaiset ensiksi, niin sit voi laittaa biojätepussin. Ei sitä voi sitä biojätepussia pelkästään tonne roskiksi tohon tumpata ennen kuin siellä on tämmönen suojapussi. Et jos se biojätepussi valskaa, niin se ei valskaa tänne, eikä siihen astiaan. Niin se astia ei mene sitten siinä rytäkässä, ei mene se astia semmoseks, että päättis. Se astia ei mene sellaiseksi rytäkässä semmoiseksi kahviseksi, niin se joutuisi pesemään niin perkeleesti. Kun siinä säästää siinä, että kun siinä on suojapussi, kun se suojapussi vaan menee siitä ruokottomaksi, niin sitten pääsee vähemmällä pesulla. Pääsee paljon vähemmällä siinä, kun se ei meni ruokottomaksi se astia, missä on biojätepussit. Niin se ei koskaan mene, se alapussi, mikä siellä on, niin se ei pääse repeentyyn. Se ei ole kertaakaan valskannut se alapussi. Se alapussi ei ole päässyt valskaamaan. Jos tämä valskaa, niin se valskaa siihen alapussiin. Se alapussi ei ole valskannut yhtään sillä, että se valskaisi niin pahasti, että menisi
sitten toi, se menisi sinne siihen ämpäriin se kahvi neste, jos se märkä neste, mitä sieltä tulee, niin se ei menisi siihen ämpäriin, että se joutuu kuuraan puhtaaksi. Niin sinä säästää siinä, että mistä pikku ämpäri ja pikku astia ei tarvitse kuuraa puhtaaksi, niin sinä säästää paljon mukavasti. Kun suojapikku roskapussilla, niin siinä tulee säästöä siinä, että ei tarvitse, tai aikaa säästää, että ei tarvitse kuureta sitä. Se on inhottavaa pestä se sitten, kun se on kahvinen ja se, niin kuin likainen. Näin se menee. Mut joo, mä rupeen kohta vetään sapuskaa naamariin ja kun nauttiin illasta ja mä oon tossa kattonut vähän noita mainoksia. Hitto, no mainokset on hyviä. Oon kattonut hyviä mainoksia nytten, kun mainokset on hyviä. Tää on niin kun ne uudet vanhat mainokset 5/5, nykymainokset on 0/5. Niissä ei ole mitään järkeä noissa uusissa mainoksissa, mitä kuluttajille yritetään syöttää, niin niissä ei ole päätä eikä häntääkään niissä uusissa mainoksissa. Ei niissä ole päätä eikä häntääkään uusissa mainoksissa, mutta nykymainoksissa, niin kuin vanhoissa mainoksissa oli edes järkeä. Niissä yritettiin herättää kuluttajan, niin kuin toi osto. Oi perkele! Oi perkele! Saatana! Nyt vituttaa! Saatana! Nyt menee! Nyt ottaa! Nyt kiehuu! Saatana, kun se lähti kädestä! Rihana! Sinne meni kahvia, että lähtee! Oi saatana! Saatiinpas tääkin video. Saatiin kyllä videolle, kuka... Nyt nousee verenpaineet! Joo, kyllä nyt nousee verenpaineet. Perkele! Oikein isosti. Kyllä lähti ärräpäitä. Voi, rupeenko vielä töyttämään ärräpäitä? Nyt kyllä kiehuu. Oi saatana. Sori vaan kielen käyttö, mutta nyt kyllä ärräpäitä lentelee. Ei voi mitään vituttaa. Ei voi mitään. Semmosta se on. Lähtilapasesta. Sinne meni niin pirusti kahvia. Sinne meni, ei voi mitään. Tämmöisä tällä kertaa. Nyt mä lähden syömään, että saadaan hermot pois näihin kuvia tunnelmiin.